Eli otetaan esimerkki. Lattia-asentaja tarvitsee 100 neliötä lattiamateriaalia, laminaattia, parkettia per asunto. Ja silloin 5 asuntoa per kerros. Okei. Se pystyy tekemään 1 kerroksen viikossa tässä kuvitellussa tahtituotantohankkeessa. Eli 5 asuntoa, 1 asunto per päivä, jolloin sen tahtilogistiikan tehtävänä on tuottaa se tarvittava määrä, juuri oikea määrä, oikeaa materiaalia oikealle asennusmestalle sellaisella ajanhetkellä, kun se asentaja sitä tarvitsee. Tarvitaan kellontarkasti toimiva haalausryhmä, joka tuo sinne työmaan pihalle saapuneen kuorman oikeaan asennusmestaan juuri oikealla ajalla, jakaa sen toimituserän niihin paketteihin, joita siellä asennusmestoilla tarvitaan. Eli nyt jos meillä oli kuvitteellinen tilanne, 5 asuntoa kerroksessa, jokaisessa vähän eri väristä laminaattia, niin haalaaja määräluetteloista ja huonekorteista tarkastaa, mikä määrä mitäkin laminaattia viedään kullekin asennusmestalle. Ja tälleen se toimii, ja silloin sille asentajalle jää tehtäväksi ainoastaan saapuu työvuoron alkaessa työmaalle, mennä aamukahvin jälkeen tietystikin sinne asennusmestalle ja aloittaa asennus, kun siellä on jokaisessa kämpässä tai asennusmestassa ne laminaatit sellaisissa nipuissa siinä järjestyksessä, kun hän toivoo. Niin tällöin se toimii. Asentajan ei tarvitse miettiä, että tuleeko se tavara sinne paikalle ajollaan vai ei. Asentaja voi luottaa siihen.